Jaha, nälkä tullaan, ei voi mitään, niin tuota... Tää vaan sillä oikeastaan semmoisen, että niin jotain ruveta tekemään tuossa sapuuskoon ärpettä tuossa, niin siihen on nyt kerräytynä tuossa tuon näköisiä systeemiä tuohon, niin kuin näkyy kuvasta varmaan, niin tuota leipää on siellä tuommoista 5 piliä jo pahtoleipää. Kanan munia on. Ja sitten tuota niin on juustoruastetta. Tuo menis niinku tuon kanssa kaveriksi ja tuota niin sitten on tomaattia, tuommoisia rillukoita ja tuota sitten on toisen näköistä juustoa, tuommoista goudoa. Sitten löytyy vielä tuota niin puoliksi syöty tuommoinen meetwurstipaketti, niin käytetäänpä sekin siihen. Sitten on aurajuustoa tuossa. Ja voita pitää olla johonkin väliin. Sitä on tuossa. Sitten on tuommoinen paprikan käntty tuossa. Tuo pitää silikuta kanssa vähän pienemmäksi, niin ei tarvi kokonaan sinne laittoa. Ja sitten on tuommoisia suolakurkkuja. Taikka maastekurkkuja, mitä ne on. Ja siitä laitetaan sitten vähän vielä ketsuppiakin johonkin väliin. Tarvihan se sinapin niin vielä, että niin. Sitä löytyy tuosta sitten. Semmosilla vehkeillä niin tuota tehdään lämpöisiä voileipiä. Katsotaan minkä näköisiä niistä rupeaa tulemaan. Vähän eri täytteillä ja silleen, että niin. Yhden tuommoisen pelillisen pyöräyttä niin. Ohikulukissa. No ei muuta kuin värkkeemmän. Tuostahan se rupeaa etenemään. Eli otetaan ensinnäkin tuommoinen pelti, pannaan siihen vähän jotta paperia alle. Sitten ruvetaan mätkimään näitä leipiä tuohon. Katsotaan miten monta niitä tulloo siihen suurin piirtein. Olisiko se jotenkin niin luippa? Sinne vaan heittelee. Ruvetaan lisseen eväistä. Noin. Taitas mä nyt kolme vielä. Otetaan sakin perältä. Noin. Siinähän näet. Tuo pannaan tuonne ja tuota niistähän se tarvis tuota niin vähän voita siihen pintaan. Jotta niin tuota ei muuta kuin väitellä vaan tuosta niin voitelemaan niitä sitten. Voit laittaa ihan sen verran, että mikä näyttää hyvälle. Pannaan vähän tuohonkin nurkkaan, niin ei jää orvoksi. Noin. Ja tuonne pyöräytetään. Siihen pannaan vähän lisseet. Tämä on ihan helppo. Helppo homma ja tuota niin vaikka saunan jälkeen pyöräyttelyä tai tuota niin ennen saunaa. Tai tekeepä vaikka iltapalaksi jonkin näköisiä, niin omilla täytteillä niinhän se on. Tuommoisia nyt sattuu tuossa kuopissa olemaan, niin pyöräytetään nämä näin. Tuonne tuota niin vähän laitetaan vielä vaseliinia. Se on siinä. Sitten pannaan tuo kylmään ja jatketaan. Tuolleen kun ne nyt on tuossa voijeltuna, niin sitten otetaan sinappia tuosta. Tuolleesta ja pyöräytetään sitä pikkusen tuohon päälle. Noin. Tuommoisia luiruja. Pannaan joka leipää, niin tullaan vähän efektiä. Se on siinä. Sitten otetaan jonkinnäköinen kapusta, tuollahan on tuommoinen vehti, niin tuota silitellä, että se mennöö tulle hermeettisesti. Ei tuu tuommoisia lajia siihen. Noin. Tuo pyörätellä silleeksi. Se on siinä. Noin. Olisahan nuo vanha
sillä voi leperillilläkin pyöräytellä nämä systeemit, mutta tullaan nyt vähän airsortista tehtyä sitten vaihteeksi. Se on siinä. Seuraavaksi sitten otamme tuommoisen Janni Kupin ämpärin sinkkisankokin käy tarvittaessa, niin siihen sitten kananmunin ja polokasemman joukkoon ja pannaan kaksi niitä kotkottia sinne. Kahtoo, että ei hirveästi kuoria mene. Sekkaan noin. Sitten otetaan tuommoinen viispillä. Pikkusen pyöräytellään niitä tuossa. Että ne mennään vähän niinku rikki. Se on hyvä. Ja sitten polkastetaan tuosta vähän juustoa sekkaan tuommoista. Oikeastaan kun mä tulen veitellä, niin se jälleen näpikin lattioita. Tuo joutaa koko säkkiin laittoa, tai sitä säkkiä kannata tässä kertaa pakista, mutta tuo sisältö. Noin, ja sitten pyöritellä tämä tänne. Siihen pannaan sitten pikkusen vielä pippuria tuosta sekkaan. Ja sen jälkeen kun näitä on kuutioituna näitä paprikoita, niin heitetään tuokin tuonne sekkaan. Ja toinen paprikan puolisko on sitten vähän isompaa siivua, niin tehdään siitä jotain muuta. Nyt tämä mennä jo niin jääkäksi, että ei se tuo viispillä ennen siihen pystykään, niin se pitää sitten tämmöisellä haarukalla ruveta pyörittelemään. Tai kalusiikalla. Mieluummin miten vaan. Noin. Siinäpä se sitten on. Tuo hässäkkä, eli tuon näköistä hämmennystä. Sitten pannaan nuo katkotit tuonne takaisin, mistä ne tulikin. Joo, ja nyt kun ne on tuossa niin leivät voijeltuna ja siinä on sinappia vielä, niin tuolla on sitten vähän pätkitty sitä meatwurstia tuonne nurkkaan ja tuossa on niitä paprikariekaleita ja sitten on tomaatit halkastuna. Ja nyt se ei ole sitten kun siinä jotta niin minkä näköinen se on se taitteellinen vaikutelma, niin näistähän voi tehdä sitten erilaisia, niin rupeen vaan tökkimään tätä soossi ja leivän pinta. Ja niitä pystyy sitten koristelemaan paprikan riekaleilla mitenkä haluaa. Ja tuolta voi pistää jyrätteen vaikka vähän meatwurstiakin siihen pintaan. Katsotaan minkä näköisiä niistä rupeaa tulemaan. Meatwurstihän pystyy tuohon polkaisemaan sekkaan, että jos haluaa. Niin voidaan tehdä semmonenkin tuolle loppusysteemille. Pannaan tästä nyt tätä teivän päälle. Tullaan vähän erinäköisiä. Noin. Minäpäs jatkan tässä, niin katsotaan miten se on ihan aika. Tuolleenpa niitä nyt on tuohon mennessä koristeltu ja nyt jää juustososia ja vielä tänne, niin tehdäänpä sitten nuo loput vähän eri metodilla, niin polkastetaan nuo kinkut tuonne, metukat. Tässähän palavikinkkukin kävisi aika hyvästi, että vaan ei nyt sattuna olemaan. Niin sitä pystyy nyt tekemään sitten ihan niin kuin nyt kaapin perältä löytyy. Pannaan nuo tuonne sekaisin ja loput voi koristella vaikka silleen niin päin, että siellä on sitten noita paprikat näkyy vahinkävä ennen kuin loppu. Mutta tullaan tuo juustoveli sitten tuohon päälle. Pannaan tuohon pikkusen lisää. Sitten lähdetään tuolta täyttämään.
tuohon, niin pannaan pikkunen nökkönen tuota eväästä. Passohan ne näihinkin laittoi, niin suoraan vielä nuo viimeiset vähän niinku eri systeemillä tehty. Tämä on aika riittävä tämä evä kuitenkin, että tasaiseen saapi sen leviteltyä. Noihin pystyy sitten vaikka loppuihin heittelemään suolakurkkujakin tuonne väliin. Vaikka tuolleesti. Ja pannaan sitten tuota vähän tuonnekin. Tuolta se muljahtaa, kun tulisi nyt vaan poikkeen. Noin päin. Pannaan tuohon viimeisen niin vielä. Noin ja sinne pari lärpäkettä heittää tuonne nurkkaan. Se on hyvä. Siitäpä vaan. Heitellään nuo loput tuonne juuston riekalle tuonne perälle sitten. Tuollesti. Ja tuota niin sitten ruvetaan laittamaan siihen vähän tuota niin toisen näköistäkin juustoa päälle. Eli sitä koudoa vai mitään se nyt on tuossa. Otetaanpas nämä laputti tuolta. Laittaa justiinsa tuohon viimeisellekin ylette. Noin. Tuosta se pyörähtää. Niitä pystyy sitten tosiaan sen mukaan virittämään, että niin mikä hyvälle näyttää. No joo, seuraavaksi sitten pyöräytetään vähän homejuustoa siitä. Sen niin voi jättää poikkea, jos ei tykkää, mutta tuota niin tämä on ihan hirmu hyvä. Vaattuu sen nökkösen heittää siihen vielä vaikka tai mihin tahansa kohti. Taikka sotkee vaikka murua sekkaan. Mitenkä se näyttää hyvälle. Pannaan tästä tämmöset vaikka niinku 4 kappaletta nyt tällä homejuustolla. Se pyörähti sinne. Noin päin ja tuota noihin loppuihin voisi heittää sitten vaikka tämmöstä koudanjuustoa. Niin ottaa tuosta tuommoisen viipasleen ja lätkässä on sen tuohon päälle. Sinne se rupeaa sulamaan sitten. Noin. Ja tuonne. Perälle kanssa. Seuraavaksi sitten ketsuppia vähän roiskitaan sekkaan siihen, niin se näyttää paremmalle tai sitten ei. Riippuu mistä suunnasta kahtoo. Noin. Tuonne voisi kanssa laittaa. Ja noin. Siinäpä nyt on sitten 6 kappaletta tai 5 kappaletta erilaisia ja sitten laittaa tuossa vähän niin kuin erilaista. Katsotaan miten noista tullaan. Työnnetään lauteille ja semmonen 200 astetta ja sen verran aikaa, että niin ne on valmiita. Joo, nyt ne on pyörähtänyt lauteilla tuon aikaa, että niin rupes vähän väriä tulemaan pintaan tuonnekin juusto ihan hyvästi ja tuota niin sittenhän se ennen on tämä kohokohta, että niin mitenkä se millekin se maistuu. Se maistuuko millekään. Otetaanpas tuolta vaikka tuommoinen känttyy ja tuota niin katsotaan vähän lähempää tuos kerran. Siitähän sitä pitää ruveta jyrsimään. Katsotaanpas tuota niin. Tuosta vaan polokastetaan siivu irti ja tuota ruvetaan ihmettelemään. Tuon näköistä nurkkapalaa. Rapsakkoa tuntuu olevan ja tuota tuo juusto ja kananmunahässäkkäkin on ihan hyvästi tuohon lämmennä, niin katsotaanhan. Joo. On hyvä. Kyllä tämmösiä passoo eri versioita ruveta
tekemään muihin, niin ei jää kyllä hapanemaan. Harvemminhan ne on jäänäkin kyllä, mutta en ole sitä muistakaan. Olisiko niin käynä. Mutta tuota niin tuosta se. Joo. Semmonen tappaus. Hyviä leipiä on ja tuota eri täytteillä voi sitten virittämään systeemiä, niin niistähän sopii vaikka minkä näköisiä. Nostetaanpas tuolta perältä tuommoinen toinen versio tuohon. Tuohon tuota, niin katsotaan miten se tämä onnistuu. Siinä oli niitä suolakurkkuja ja on sitten sitä kaudanjuusto. Tuolleesti, niin noin. Ei muuta kuin jäntä kohti. Kyllä. Hyvin pello. Siihen kun kahvit pyöräyttää vielä, niin tuota ei kun parannu. Tämmöstä pikku naposteltavaa tänä päivänä, niin ruvetaanpa sitä kahtelemaan eteenpäin. Ja tuota, ensi viikon viikonloppuna tullut sitä 10 tonnin erikoinen, että niin katsotaan minkä näköistä pätkeä siihen rupeaisi kehittymään. Ei muuta kuin palataan astialle.